Jälleen tuli taas se aika vuodesta, kun pakkasimme rinkat ja suuntasimme pohjoiseen. Vaelsimme touko-kesäkuun välisellä viikolla noin 100 kilometriä Urho Kekkosen kansallispuistossa, nähden alueen tunnetuimpia paikkoja. Tällä vaelluksella oli minun lisäksi monesta mun aiemmasta retkivideoista tuttu Mikael, mun kumppani, ja tällä kertaa meidän reissussa mukana oli myös erityisvieraana pikkusiskoni Leila. Hänelle tämä oli elämänsä ensimmäinen vaellus ikinä. Tänä vuonna, eli 2023, UKK-puisto täytti 40 vuotta, ja mikäpä sen parempi tapa juhlistaa tätä kuin vaeltaa sen sydämessä. Tervetuloa mukaan kanssamme seikkailemaan. Moikka! Terveisiä täältä Urho Kekkosen kansallispuistosta. Tänään on toukokuun 28. päivä ja tarkoituksena on nyt viettää semmonen viikko täällä vaeltaen ja toiveena olisi käydä tuolla Urho Kekkosen kansallispuiston keskeisimmillä paikoilla. Ja joo, tosiaan tänään me lähdettiin liikkeelle tuolta Raja-Joosepista. Seurattiin alkuun Luttojokea ja nyt ollaan Suomujoen varrella. Me tänään meinataan kävellä tonne Jyrkkävaara-autiotuvalle. Meinattiin yöpyä siellä. Siellä vietetään ensimmäinen yö, niin joo, hyvin on alkanut reissu. Keli on sopiva. Vähän uhkas sadetta pukata ton säätiedotuksen mukaan, mutta ei tää sit olekaan yhtään pahaa, niin oikein hyvä fiilis on nyt päällä. Niin ja matkakin on taittunut kivasti. Me ollaan nyt saavuttu tänne autiotuvalle, mutta tuossa autiotuvalla on yksi solvailtaja nukkumassa päiväunia, niin ei turhaan häiritä häntä. Mennään pystyttää leiri tohon alas mökin taakse järven rantaan, niin saa olla täällä sitten rauhassa autiotuvassa nukkumassa, niin muutama hyttynen. Joo, mutta keli on sen verran lämmin ja hyvä, että ei haittaa yhtään nukkua ulkona. Mulla on pienimuotoinen ongelma tullut, kun tää mun ilmatäytteinen alusta vähän vuotaa. Eilen kun viime yönä oltiin jossain tuolla niin kuin Sodankylän liepeillä Puskaparkissa, niin huomas aamulla, että oli vähän tyhjentynyt tää makuualusta sillä ihan pikkuhiljaa, että tälleen kun tää on vasta täytetty, niin tää näyttää ihan pinkeältä, mutta sitten aamulla sit häviää ainakin 1/3 ilmasta pois. Että mä tässä vähän tutkin tätä ja koitin etsiä vuotokohtaa ja huomasin, että se on tässä niinku venttiilin täällä niinku ihan reunassa, missä toi niinku muoviliitos on tai toi liimaus, että se on alkanut vähän tosta pettämään. Mulla onneksi on toi
paikkasarja ja semmonen ihan pikkunen tuubi superliimaa vielä lisäksi tällaisia tilanteita varten, niin toivottavasti tää saadaan paikattua. Ei tää onneksi mikään ihan super vakavalta näytä, mutta kiva olisi tietysti saada makuualusta toimimaan, että sieltä ei hävi ilmat pois. Joo, täytyy alkaa vähän niinku korjailemaan. Jossain tossa se vuotokohta on, ei sitä oikein silmällä näe, mutta kyllä siitä oikeasti tuntee, että ilmaa tulee vähän ulos, niin koetetaan laittaa tonne vähän. Toivottavasti tää tepsii. Huh? Okei. No niin, se rupeaa olemaan totuuden hetket käsillä, niin mä pitelin ehkä joku noin 5-10 minuuttia venttiiliä, painoin siis kangasta vasten ja joo, vaikuttaa olevan nyt hyvin kiinni. Täytyy vielä testata, että pihiseekö enää. Ei se vaikuta, että se enää vuotaisi, mutta ehkä mä laitan vielä toisen kerroksen liimaa varmuuden vuoksi, niin sittenhän saa luvan pysyä. Joo, mutta so far so good. Nice. Mitäs herkkua meillä on tänään? Nyt tortilla plättyjä. Nice. Apua, miten mä sotken. Apua. Mä teemme yli täältä. Pure. Joo. Anna valuu vaan, syö. Älä ota haukkaa siitä, ettei mene yli. Ne hokkaa hyvää. Eikö tullutkin hieno? Tuli. Aivan mykisti. Mykistävän hieno. Kyllä siitä tunnistaa sut. Tunnistaa siitä, joo. Mennään kiveellä. Mistä me mennään? Oliko ne narut messä vaikka edes? Tuossa oli äsken pieni tilanne päällä. Tuossa nimittäin, se yksi soolovaeltaja päättikin jatkaa matkaa. Hän lähti menojaan tuosta autiotuvalta tovi aikaa sitten ja se tupa oli sitten tyhjä, niin mentiin istumaan sinne iltaa mukavan lämpöiseen ja oli oikein mukava olla siellä. Ja kunnes sitten tuli aika kömpiä takaisin telttaan nukkumaan, niin iskikin aivan kunnon rankkasadekuuro. Et ihan reippaasti tuli vettä ja ei siinä muuten mitään, mutta telttojen viereen tuli semmoiset vähän uhkaavan näköiset vesilammikot, niin tuli pikainen tarve siirtää leiri toisaalle, että me sitten vaan nopeasti nostettiin teltat tänne ylemmäs rinteeseen tuvan viereen, niin
täällä toivottavasti ei tule semmoista samanlaista ikävää yllätystä. Se sadekuuro kyllä meni nopeasti ohi, että nyt on taas ihan tyyntä, mutta ei sitä toisaalta tiedä, että jos se paha sade iskee taas, niin joo, vähän hölmö homma oli laittaa teltat tollain huonoon paikkaan. Mutta toisaalta toi oli hyvä opetus, että ei kannata laittaa telttoja mihinkään alas monttuu, vaan ennemmin jonnekin ylös, minne vettä ei pääse kertymään, niin joo, tulipahan sekin koettua. Mutta ei tässä nyt tähän iltaan muuta, me ollaan ihan valmiita jo alkaa nukkumaan. Kello on paljon. Öitä. No niin, se olisi nyt vaelluksen toinen päivä menossa ja me ollaan matkalla nyt tonne Muoravaarakkan autiotuvalle. Sinne johtaa semmonen Muoravaarakka-niminen joki, niin joo, joku 14 kilometriä olisi taivallettavaa tänään. Eilen oli 12 kilometriä, niin tänään on pikkusen pidempi matka, mutta joo, mutta eilinen, tai siis viime yö meni tosi kivasti. Mun makualusta ei vuotanut yhtään, mikä oli aivan mahtavaa. Se mun liimaus tepsi siihen vuotamisongelmaan, niin nyt ei tarvii enää sitä murehtia. Yes. Joo, muutenkin on ollut nyt oikein kiva aamu. Keli on vähän lämpimämpi kuin eilen, pikkusen aurinkokin välillä paistelee ja semmoista kelpaa tallusta. Alkoi satamaan rakeita. Ihan kunnon kokoisia pikkujääkokkareita. Aikamoinen. Ihan just äsken vielä paistoi aurinko ja sitten se muuttui tällaiseksi. Pyörämyrsky puuttuu ja... No, onko nyt hyvä fiilis? Joo. Kohta ruoka valmis. Saa murua rinnalle. Kyllä. Mites Leila? Ihan mukavaa. Mites sun mielestä on mennyt, kun tää on sun ensimmäinen vaellus ikinä pohjoisessa, niin onko ollut kivaa? On ollut. On ollut kivaa. Noniin. Hyvä kuulla. Enempää ei kehtaa sanoa. Ihan oikeesti on ollut kiva. No niin, hyvä kuulla. Mm-hmm.
Taukojumppaa. On kyllä ollut mielenkiintoista tämä jatkuva sään vaihtuminen. Nimittäin tässä on jatkuvasti ollut semmoista, että paistaa aurinko ja sitten se yhtäkkiä muuttuu vesisateeksi ja samaan aikaan paistaa aurinko ja tulee vettä taivaalta kovaa vauhtia ja semmoista. Joo, tällä aika niinku lyhyillä sykleillä keli muuttuu paljon, mutta ei se mitään. Tässä on nyt nämä maisemat vähän muuttunut. Me ollaan seurattu tätä Muoravaarakan jokea ja tässä on alkanut tuntureita näkymään. En nyt saa millään päähäni, että mitkä niiden nimet olikaan, mutta joka tapauksessa aletaan olla täällä tunturialueen liepeillä, niin joo, kivan näköistä on. Me ollaan nyt täällä Muoravaarakan autiotuvalla ja kello oli 8:30 kun me saavuttiin, eli aika myöhä. Tossa ei tullut tänään muuten katsottua kelloa ollenkaan. Meillä vissiin viivästyi toi lähtö aika paljon, mutta ei se mitään. Tää on vaan tälleen hassu, kun on nää yöttömän yön ajat täällä pohjoisessa, että pää menee helposti ihan sekaisin, että mikä vuorokauden aika milloinkin on. Toki se illalla ja yöllä vähän laskee aurinko sen verran, että valo on pikkusen erilainen, mutta muuten ei oikein osaa kunnolla hahmottaa, että paljonko kello on. Sitä vaan niin kuin pystyy jonkin sortin arvauksia antamaan, mutta kello oli kyllä paljon myöhempi kuin mitä osattiin ajatella. Mut joo, ei se mitään. Me muuten tuossa Mikalinkaan mietittiin, että olisiko pitänyt käydä vielä uimassa tuossa joessa, mutta jotenkin tuossa tuvassa oli niin mukavan lämmin ja rupesi vähän väsyttämään ja semmoista, että taitaa jäädä huomisaamuun toi pulahdus. Joo, tää on kyllä tosi nätti miljöö tää tupa tällä kertaa, kun tuossa on joki aivan tuva edessä ja jotenkin tosi nättiä tuntureita näkyy tuolla lähistöllä ja sellaista. Mä tykkään tosi paljon. Täällä on hirmu nättiä. Muoravaarakka on jätetty taaksemme ja tänään olisi luvassa semmonen aika jännittävä päivä. Me nimittäin noustaan nyt tonne ylös tunturiin. Mennään katsomaan Pirun porttia ja sieltä mennään tonne Paratiisikuruun ja alas tonne Luirojärvelle. Saadaan oikein monta kärpästä yhdellä iskulla. Mennään oikein hienoa maisemareittiä tänään, niin joo. Me ei nyt tänään käytykään tuossa joessa uimassa. Oli niin
kova hinku päästä lähtemään nopeasti, että skipattiin se. Mutta jos nyt sitten pitkän hikisen uurastuksen jälkeen kävisi illemmalla tänään pulahtamassa tuolla Luirojärvessä, sitä mä odotan kyllä innolla. Tänään on sitten oikeasti aika pitkä päivä. Meidän pitää kävellä joku 17 kilometriä plus toi nousu ylös joku varmaan 600 tai 700 metriä, niin ihan reipasta, ihan reipasta. Kovin on täällä tuulista ylhäällä. Rupes vähän rakeitakin taas satamaan. Joo, mutta jylhää on. Vautsi vau. On se aina erilaista olla täällä ylhäällä tuntureilla. Ihan oma tunnelmansa. Metsässä on tietysti aina semmoista turvallisen ja kotoisen olosta, mutta täällä tuntureilla on aina jotenkin semmoista enemmän henkeä salpaavaa. Kauaa täällä ei kyllä viitti pysähdellä. Tulee muuten kylmä ja tää tuuli on aina vähän ankarampi tälleen avoimella maastolla, mutta hienoa on. Joo. Ainoa huono täällä nyt vaan on se, että täällä on aika jyrkät rinteet ja ne on aika lumiset, että meinaa liukastella tuolla kun menee sivuttain niin jyrkänteen reunaa, että täytyy koittaa mennä lumetonta maastoa pitkin, ettei käy hullusti. Oh no, here we go. Täytyy mennä oikein hitaasti ja varovasti. Mikaelilla ei näytä olevan ongelmaa, mulla ja Leilalla vaan tuntuu noi vaelluskengät lipsuvan herkemmin. Joo. Oikee, vasen. Oikee, vasen. Oikee. Oikee, vasen. Oikee, vasen. Oikee, vasen. Oikee, vasen. Oikee, oikee. Ei kun nyt meni sekaisin. Vasen, oikee. Tuolla olisi toi paratiisikuru nyt. Vähän karun näköistä vielä, kun ei ole kesä täällä kunnolla alkanut, niin joo. Ei näy vesiputoustakaan tuolla. Ai niin, tuolla olisi pitänyt olla vesiputous. Joo. Lumista on vielä ja taas alkoi satamaan näitä
rakeita. Joo, joo. Ihana paratiisi. Niin mikä tää oli? Paratiisi? Paratiisikuru. Paratiisikuru. Wow. Ai ettien että! Me päästiin nyt lopulta taaperrettua noiden tuntureiden ylitse ja avautui aivan mielettömän upeat maisemat tänne Urho Kekkosen kansallispuiston sydämeen. Luirojärvi näkyy nyt tossa edessäpäin jo. Heti rupesi toi askel keventymään, kun näkee ton määränpää edessäpäin. Ja muutenkin tässä on nyt tällaista loivaa alamäkeä loppumatka, niin tosi helppo tallustaa. On vaan navakka tuuli, mutta se nyt kuuluu täällä tuntureilla ollakin. Tosiaan kiva nähdä omalta osaltaan tuokin reitti. No niin, me ollaan nyt vietetty yö täällä Luirojärvellä. Meillä oli teltat tuossa tämän Luirojärven autiotuvan takana olevalla isolla aukeella. Tuolla on tosi paljon noita telttapaikkoja, että sai kyllä hyvin tilaa pystyttää ja silleen. Eilen oli kyllä semmonen fiilis, että on tullut aika paljon käveltyä.
meillä kuitenkin oli aika reipasta ylä- ja alamäkeä, kun mentiin sinne Pirun portille ja sieltä alas Paratiisikuruun ja sieltä sitten vielä uudelleen noustiin tonne Siljaselälle ja sieltä laskeuduttiin alas tonne Luirojärvelle päin, niin oli aika reipasta ja se kyllä tuntui kehossa. Leilalla hitsi oli vähän maahan kipeä tuossa eilen illalla, että oli vähän mieli apeena, mutta me sitten käytiin tässä Luirojärvellä saunomassa ja uimassa, niin se kyllä teki tosi hyvää sitten. Ja onko Leilalla nyt hyvä fiilis? Joo. Sua ei näy kuvassa. No niin. Onko kaikki nyt hyvin? Kaikki on hyvin. Vielä jaksaa. Joo. Me ollaan nyt tultu puoliväliin tätä vaellusta, että täällä Luirojärvellä me ollaan nyt kaikista kauimpana tuosta meidän lähtöpaikasta Raja-Joosepista, niin lähdetään tänään pikkusen lähestymään taas sitä suuntaa, että mennään Anterin mukkaa kohti. Ylitetään Sokosti, taas tämmönen kevyt päivä, mutta lyhyempi matka onneksi joo. Mennään Sokostin ylitteen ja Anterin mukan suuntaan, niin ei ihan varmaan keretä tuonne Anterin mukan tuvalle asti, mutta että leiriydytään johonkin siinä sitten Sokostin taakse. Mennäänkö me tohon suuntaan? Me mennään takaisin samaan reittiin, mistä tultiin ja sitten käännytään. Kaikki saunat, missä me ollaan täällä UKK-puistossa aikaisemminkin käyty, on kyllä ollut tosi jees. Et niistä kyllä pidetään hyvää huolta ja ne on sellaisia tosi tunnelmallisia, käymisen arvoisia. Et ehkä kaikista hienoimmissa me ollaan tähän asti oltu on ollut toi, mikä se olikaan, Tahvon tupa. Vitsit, se on kyllä muutenkin niin symppis paikka, että täytyy joskus käydä siellä uudestaan. Me ei nyt tällä reissulla mennä sinne, kun se on tuolla enemmän kansallispuiston eteläosassa, mutta jospa toi Anterin mukka voisi olla semmonen vähän samahenkinen. Siinäkin menee tommonen joki vierestä ja se on vähän pienempi tupa sitten. Joo, ei olla siellä Anterin mukassa aikaisemmin käyty, niin innolla odotan, että pääsee näkemään uusia tupia ja saunoja. Siellä se Sokosti näkyy edessä päin. Urho Kekkosen kansallispuiston korkein tunturi. Toi oli jotain 700 metriä korkea. Ja sinne me nyt mennään. Rinkat selässä. No mutta me saatiin eilen lämmiteltyä aika kivasti tuolla muilla tuntureilla, että nyt pitäisi mennä yli niin, että heilahtaa. Tuonne Sokostille on sitten 2 reittivaihtoehtoa. Tuosta Luirojärveltä menee semmonen vähän pidempi ja loivempi reitti. Ja sitten on lyhyin ja jyrkin toinen vaihtoehto. Ja sitä jälkimmäistä me nyt päätettiin kulkea. Tuolla Luirojärven tuvalla oli, kun pitää pysähtyä kun hengästyy. Niin siis tuolla Luirojärvellä oli jotain muita vaeltajia, ketkä sanoi, että toi on sitten ihan hirveetä nousta tonne ylös rinkat selässä, mutta toisaalta ei sitä itse tiedä, ellei kokeile. Me ei olla aikaisemmin Sokostiin Mikaelinkaan kanssa huiputettu, niin nyt mennään sitten oikein kunnolla. Sitten vähän osaa sanoa sen jälkeen, että millaista oli. Mutta eiköhän toi ihan hyvin mene. Pidetään sopivasti taukoa ja edetään hitaasti, niin ei siinä mitään. Valtaosa kyllä vetää ton niin kuin päiväretkenä tosta Luirojärveltä, että pitää taukopäivää tuolla ja semmoista, mutta me halutaan nyt painella vaan suoraan eteenpäin.
No niin Leila, miten menee? Ihan hyvin menee. Äsken kiroilin tätä kivikkoa. Joo, kyllä täällä muutama kivi riittää. Joo, mä en tiennyt, että nämä tunturit on tällaisia kivimeriä. Joo. Kyllä ne aika usein vähän tämmöstä on. Niin. Niinku, tällaisia niinku Joo. riittää. Ei saa pudota. Tää vähän tulee. Yes! Mikael tuossa katteli puhelimesta vähän säätiedotusta ja ei kauhean hyvälle vaikuta vissiin huominen päivä. Niin, huomenna olisi kello 11.06 niin runsasta räntäsadetta luvassa. +1 astetta lämmintä. Semmonen semitalvinen. Kyllä. Joo. Voitaisiin yrittää tänään tuvalle mahdollisimman pitkälle, jos ei perillä asti. Niin. Ja Antarin mukalle olisi vielä aika pitkä matka, mutta katsotaan nyt, että mikä fiilis, niin olisi kyllä hienoa pitää siellä välipäivät, jos tänään saataisiin kirittyä sinne asti, reippaasti. Joo.
Hyvä leima. Me tehtiin se! Yes! Yes! Ja kämppä on ihan tyhjä, täällä ei oo ketään. Ja tää on aivan mielettömän hieno tupa. Ei kyllä ihan osannut näin upeeta odottaa. En ollut ainakaan itse kattonut mitään kuvia tästä kämpästä. Vitsit. Mä oon kattonut, mutta kyllä yllätti on tää hienompi mitä kuvissa. Joo. Näin. Joo, varmasti. Ei kyllä vedä kuvatkaan vertoja näin upealle kämpälle. Täytyy huomenna koittaa kuvata tästä mahdollisimman paljon. Joo, nyt kelpaa tänään... olla huomenna täällä. Joo, siis tänään tuli vedettyä niin älyttömän pitkä päivä ja jalkoja särkee ja just noin viimeiset kilometrit oli vähän ankeita, kun alkoi vettä vihmomaan ja sillä lailla oli semmoista pitkää niinku suoraa ja samannäköistä maisemaa, niin kyllä oli uuvuttavaa, mutta se kannatti. Yes. Varmaan ihan meni top ykköseksi tää tupa nytte. Toi on niin hieno sisältäkin toi autiotupa, että ei ole vastaavanlaista nähnyt aiemmin. No niin, Anterin mukaan autiotuvalla on nukuttu oikein sikeästi viime yö ja nyt on sauna lämmin. Seuraavaksi mennään saunomaan ja uimaan tuohon Anterin mukaan jokeen. Tossa on varmasti ihan sikakylmä vesi, mutta se on kyllä niin ihanan houkutteleva noin muuten, että täytyy ehdottomasti käydä pulahtamassa tossa. Toi muuten näyttää aika matalalta toi vesi, paitsi että tossa on tommonen yksi syvä kohta, missä käy oikein kunnon tommoset vaahtopäät, niin kiva päästä köllöttelemään sinne. Ai että teki hyvää toi uiminen. Me käytiin Leilan kanssa tuolla oikein 5 kertaa pulahtamassa ja oli tosi hauska mennä tuolla, kun tossa on kunnon virta tossa koskessa, niin me vaan annettiin sen viedä meidät ja silleen siinä päässä aika hyvän pitkän matkaa kyllä niin kuin ihan ilman, että tarvii uida ollenkaan. Täytyy vaan sitten lopussa varoa, ettei kolhi itseään kiviin, kun tossa vähän pidemmällä tulee sitten tommonen matala kohta. Joo, mutta oikein hyvää teki tämmönen päiväsauna. Muutenkin todella hyvä nyt pitää välipäivä tässä Anterin mukassa, kun aamulla satoi aivan hirveästi lunta, että maa oli aivan valkoisena.
kovat räntäsateet oli aamulla, niin me saatiin vaan uinailla makuupusseissamme lämpimässä tuvassa, niin ai että. Kyllä kelpas. Muutenkin ollut tällä reissulla aika hyvin tuuria mukana, että kelit on, vaikka ne nyt onkin kovasti vaihdellut, niin ne on sillä lailla ollut suotuisat, että ei ole ihan koko ajan ollut semmoinen kauhea keli. Ja just kun ollaan tuntureita huiputettu ja muuta, niin on ollut just sopivaa saumaa vähän semmoista aurinkoistakin kohtaa, että joo, hyvin on kyllä reissu tähän asti mennyt. Jalat nyt on vähän väsyneet, mutta huomenna jaksaa taas, kun on saanut tämän päivän lepuutella, niin kelpaa tallustaa. Kyllä, siitä kai irtoaa. Selvästi tää taideteos. Lattiaksi vai? On. Joo. Ihan pressu. Joo. Mm-hmm. Aika herkkuu. On herkkua. Jatkoon menee tuo resepti. Purkki croissantti. Noin 2 edellistä päivää oli kyllä semmosia överipitkiä ja överiliikunnallisia päiviä, että teki tosi hyvää viettää tää välipäivä täällä Anterin mukassa. Joo, mulle ja Leilalle tuli vähän hiertymiä jalkaa. Leilalle erityisesti, kun oli uudet vaelluskengät jalassa, niin tuli just tämä klassinen, että ei ollut ehditty sisään ajaa vaelluskenkiin ja niihin vähän sitten jalkoihin hiertymiin, niin että semmoista. Mutta tää päivä ollaan nyt lepäilty mukavasti ja huomenna marssitaan sitten lähemmäs Raja Jooseppia. Nyt alkaa muistikin jo vähän pätkimään. Rupeaa olemaan nukkumaan menoaika. Täällä oli muuten hiiriä kanssa täällä tuvassa. Me nyt ripustettiin ruokasäkit tonne kattoon. Ne ei kyllä viime yönä häirinnyt meitä ollenkaan. Me nukuttiin niin sikeästi viime yö, että ei niinku huomattu ollenkaan niiden vipellystä. Mutta kyllä niitä on näkynyt tässä tänään ja sillä lailla. Mutta eikä ne nyt häiritse meitä tänä yönäkään, kun kerta viime yönäkään ei häiriinnytty niistä. Niin nukutaan täällä tuvassa. Joo, et semmoista. Leila, eihän tää ollut nyt mitään ihan kauhean kovaa kärsimystä sulle, tää vaellus. Ei. Mä ja Mikael ollaan oltu pikkusen huolissamme, kun tää on sun ensikosketus vaeltamiseen ja heti pistetään sut kunnolla rehkimään tonne pitkin tuntureita. Ja... No, onhan tässä nyt ollut paljon totuteltavaa, että... Kerro nyt kaikki. Kaikki. Mistä sitä nyt edes aloittaisi? No niinpä. Nimenomaan. En mä ole hirveästi nukkunut edes teltassa koskaan aikaisemmin ja en ole hirveästi edes kävellyt rinkkaselässä, että ihan vaan sen kanssa tasapainottelu ja niinku ihan silleen lähdetään sieltä pohjamudista liikkeelle. Niin, onhan se tietenkin jännää, kun on viikko, missä on kaikki ihan hirveän uutta. Ja... Näin se on. Ja joo, että jotenkin, niin, no siis sekin on niin tyhmää, että mä en ole niinku saunonut hirveästi edes niinku viime vuosina, että niinku sekin... Et sekin oli ihan uutta. Niin, että sekin tuntui niinku jännältä, että on niinku... Et kaikki on. Joo. Kaikki on uutta ja kummaa. Joo, sitä ei oikein osaa edes itse ajatella, kun itse on taas niin tottunut jo tähän, niin. Että sitä itse nukkuu paremmin teltassa kuin kotona niin. suurin piirtein. Joo, itsellä se ei ole vielä läheskään siinä pisteessä, että, Joo. että se on vähän semmoista selviytymistä joka yö. Mutta
Mutta ainakin asenne on kohdillaan. No niin. Sä oot ollut ihan mielettömän reipas ja osaava. Kaikki noi puron ylitykset ja tommoset sä oot hoitanut tosi hyvin. Joo, kaikki toi tommonen niinku tunturille kiipeäminen ja muu semmonen niinku jotenkin, en mä tiedä, tommonen niinku raskas liikunta on semmoista ihan niinku itelle tuttuu kuitenkin ja vähän semmoset niinku raskaat olosuhteet, mutta sit kyllä. Niinku, niin. Et varsinkin ehkä se just kun oli jotain vatsavaivoja ja sit kun tulee jotain hiertymiä ja just varsinkin kun on jotain tommosia vaivoja, missä on vaan semmoinen olo, että haluaisi ehkä olla niinku kotona silloin kaikista eniten. Niinku, se on ihan ymmärrettävää. niin. Joo. Niin. Ja sitten onkin jossain metikössä. Ja... Näin on. Se on erilaista. Mutta on ollut niitä hyviäkin hetkiä. On. Joo. Kyllä. Tää päivä varsinkin on ollut tosi hauska. Kyllä. Mikäpä täällä saunoissa ja niin. joessa uidessa. Se on oikeasti kivaa. Niin jo. Tää päivä on ollut tosi kiva. Niin jo. Ja kyllä se ehkä, mitkäs nyt olisi semmosia lempparihetkiä, ainakin oli se mun mielestä se Pirun portti ihan uskomaton ja noi tuntureiden huiputukset ja näin edespäin. Että kannatti lähteä. Kannatti lähteä. Hyvä. Näihin kuviin ja tunnelmiin sitten nukkumaan ja huomenna uusi päivä. Lisää marssia. Hyviä yötä. Voi hitsi vieköön. Mulla kävi just nyt pahin pelko toteen. Täällä kävi yöllä hiiri mun rinkassa. Se on mutustanut reijän tonne noin kankaan lävitte. Mulla on tässä rinkaan edessä tämmönen niinku joustava pussukka, niin se on mennyt siitä takaa tavallaan tosta kankaasta läpi. Voi hitsi. Mä kyllä olin ripustanut noin ruokasäkit kattoon, mutta mulla jäi yksi leipäpussi tonne rinkan sisään. Mä luulin, että se oli mun ruokasäkissä, mutta ei ollutkaan. Ja se kelpasi heti tolle hiirelle. Oh no. Onneksi ton saa paikattua. No niin, nyt on sitten tääkin tullut koettua. Pitkän aikaa on onnistuttu välttelemään tätä, mutta joo. Huonosti kävi nyt tällä kertaa. Täytyy heittää nämä leivät menemään. Nämä ei ole enää syömäkelpoisia. Näitä on jystetty aika monesta kohdasta. Voi voi. Kiitokset Anteri Mukalle nyt oikein hyvistä yöunista ja mahtavasta saunakokemuksesta. Ja joo, vähän jäi ne hiiret harmittamaan, mutta se oli oma vika. Ei sille minkään mahda enää. No, nyt meidän matka jatkuu tonne Kiertämäjärven Tuvalle. Sinne on aika pitkä matka, mutta me mennään tänään aika helppoa reittiä. Tuosta meni Anterin Mukalta semmonen aika helppokulkunen Mönkijäura, mikä sitten yhdistyi tuossa Anterinjoen laavulla tohon maastopyöräilyreittiin, että on tämmöistä kunnon aika leveetä
helppokulkusta uraa, ei pitäisi olla mitään kauhean korkeita nousuja ja laskuja, että pitäisi kyllä matka taittua sillä nopeasti sen puoleen. Leilankin jalat pääsee tänään helpommalla. Joo, tässä on nyt sähkölinjat tässä meidän vieressä, uran vieressä. Me ohitettiin just toi vanha rajavartioasema, mikä nykyään on tyhjillään, se aiotaan purkaa, mutta sieltä menee edelleen nuo sähkölinjat tonne pohjoiseen päin, että seuraillaan sitä tänään. Rajavyöhykekin muuten menee tossa. Me ollaan aivan tässä UKK-puiston itäisellä laidalla. Joo. Ja tämmöstä helppoa hiekkatietä saadaan taapertaa. Leila näyttää mallia. Hyvä. Kikhernepastaa itse kuivatetulla pinaatilla, kidneypavuilla, sit pestokastiketta ja noita käsiupähkinöitä. Nami. Mulla on Leilan kanssa ollut tämän reissun ajan koko ajan yhteiset ruuat ja mä oon pyrkinyt tekemään niistä mahdollisimman vegaanisia ja silleen, kun Leila ei oikein pysty tätä maitoa syömään, niin on ollut kyllä moni ruoka silloin onnistunut. Ihan jees. Kerrankin tuli silloin jaksettu vähän panostaa, kun on 2 syöjää, niin yleensä mulla ja Mikaelilla on eri ruuat, niin ihan kiva nyt vähän satsata enemmän tällä kertaa. Joo. Hyvää on. Tosi hyvää. No. Hyvä.
olemme saapuneet Kiertämäjärvelle ja matka meni tosi nopeasti meillä tänään, vaikka kilometrejä olikin paljon. Se reitti oli niin helppokulkuinen, että vauhdikkaasti päästiin kyllä tänne. Joo, mutta nyt me syötiin just noi päivälliset nopsaa ja painutaan saman tien nukkumaan. Me laitetaan herätys 7.30 huomen aamulla, että päästään aikaiseen liikkeelle. Se on huomattavasti aikaisempi herätys kuin mitä meillä on nyt tähän asti tällä reissulla ollut. Me ollaan nukuttu aiemmin paljon myöhempää, mutta ajateltiin, että olisi ihan hyvä päästä autolle semivarhain. Mitä? Niin, ettei ole aiemmin ollut edes herätystä. Niin ei edes ole ollut herätystä, joo. Ja meillä on tuo päivärytmi ollut semi-iltapainotteinen, niin joo, ajateltiin nyt kuitenkin päästä autolle vähän aikaisemmin, että päästään ajelemaan saman tien kohti etelää, niin joo. Mutta tää on tosi sympaattinen paikka kyllä tää Kiertämäjärvi tupa. Tää on pienempi ja tämmönen vähän yksinkertaisempi, ei ole niin mahtipontisen pramee kuin se Anterin mukka, mutta tosi symppis. Täällä kyllä viihtyy, eikä nyt ole ketään muitakaan, niin saa rauhakseen olla. Joo. Viimeinen päivä. Miltä siellä tuntuu? No, aika paljon hiertymiä. Kantapäät molemmat ihan auki. Noniin. Heillä pikkusen lämmittelee noita kipeitä jalkoja ennen kuin startataan. 14 kilsaa jäljellä. Hyvin se menee. Vakuuttavaa. Ei enää paljon matkaa jäljellä. Viimeisiä kilsoja viedään. Mä tossa eilen ennen nukahtamista niin kertasin vähän mielessäni, että missä kaikkialla sitä on tullut käytyä ja ei vitsit. Tässä on ehtinyt vaikka mitä kokea, että tää reissu on kyllä ollut ihan niinku täynnä kaikenlaisia mielenkiintoisia paikkoja ja vaihtelevia maisemia sun muuta, että ollut kyllä erittäin tehokasta, vaikka tarkoitus nyt ei ole ollut olla mitenkään kauhean suorittava, mutta kuitenkin kaikenlaista koettiin tässä matkan varrella. Niin joo, pakko kyllä sanoa, että tää toukokuu on ollut mulle vähän vaikea. Että yleensä sitä lähtee reissuun aina silleen hyvillä mielin innokkaana, mutta nyt oli jotenkin just toi toukokuu ja varsinkin edelliset viikot ennen reissuun lähtöä niin semmosia vähän vaikeita, että oli vaan jotenkin ihan kauhea stressi päällä ja ehkä jopa pientä ahdistustakin saattoi pukata ja ei oikein saanut nukutuksi. Koko ajan oli vaan semmonen ihme kuormitustila päällä. Mä en oikein tiedä mistä se johtuu. Ei sille varmaan mitään yksittäistä syytä ollut, mutta joka tapauksessa välillä on vähän tommoista vaikeampaa, niin että vaikka olikin vapaapäiviä, niin silti tuntui vaan niidenkin jälkeen, että oli vaan entistä väsyneempi, niin se oli kyllä semi paha, että
siinä kotona lähtiessäkin meillä oli aamu 5 aikoihin herätys ja siinä ihan viimeisenä iltana mä vielä oikein myöhään pakkailin minikripusseihin noita kuivattui eväitä ja oli ihan silleen, että ei vitsi, tästä ei tule kyllä yhtään mitään, että miten mä tuun selviämään tästä, että ei kyllä niinku voimat kohta riitä millään mennä tonne taapertamaan tunturiin sun muuta, mutta kyllä se on sitten kannattanut. Kyllä kannatti tulla. Vaeltaessa aina kuitenkin mieli lepää. Vaeltaessa sitä kuitenkin kaikki tommoset arkiset stressi ja muut asiat tuntuu aina silleen kovin etäisiltä. Ne ei jää pyörimään mieleen ja tulee tavallaan vaan ajateltua semmosia tosi simppeleitä asioita, että oho, nyt sataa vettä tai räntää ja nyt kävellään tunturirinnettä ylös ja missäköhän sitä pysähtyisi syömään ja kaikkea tommosta. Niin kun eletään tavallaan ihan vaan hetkessä. Ei tuu katseltua kelloa eikä puhelinta eikä oikein esteen mieli. Sitä on niinku ihan oma maailma täällä ja se kyllä tekee mielelle tosi hyvää. Tää on ollut taas ihan paikallaan. Joo, nyt on tosi semmonen levännyt olo. No kehossa kyllä tuntuu, että on tullut käveltyä se 100 kilometriä reipasta tahtiin, mutta niin kuin mieli on paljon levänneempi, levollisempi, ei enää stressaa tai ahdista mikään. Mä oon nukkunutkin nyt ihan todella hyvin, siis melkein kaikki yöt on vaan nukkunut sikeästi se joku 10 tuntia, niin ai että nyt on aivan niin kuin eri ihminen. Olisi kiva nyt näillä fiiliksillä palata tonne takas etelään. Jaksaa taas siellä hetken olla ennen kuin tulee tarve taas paeta tänne pohjoiseen, niin joo, täytyy kyllä kesälläkin koittaa tehdä jotain lyhyitä retkiä sitten. Kyllä se vaan retkeily tekee hyvää. Viimeiset metrit, Leila. Jee! Noniin, me ollaan saavuttu nyt takaisin auton luokse tänne Luttojoen varrelle, Riippusillalle ja joo, tämmönen reissu nyt sitten tällä kertaa. Tää oli aika pitkä reissu, ettei ollut kyllä meidänkään mittapuulla mikään helppo, kun tuli 100 kilsaa viikossa. Että ei tosiaankaan. Leila sen kuvaa porskutti läpi tässä vaikka nyt. Siis Leilalle nyt täytyy antaa isot aplodit tästä näin. Leila veti aivan mahtavan upeasti tämän reissun alusta loppuun saakka. Et vaikka helppoa ei hänelläkään ollut, mutta ihan joka hetki. Mutta oli kans niitä oikein hienojakin hetkiä ja siis todella hienosti Leila veti. Oon ylpeä. Vähän säälitti, kun oli jalkaongelmia ja muuta, mutta, Joo. mutta hammasta purren päästiin takaisin autolle. Puranan voimalla ja Joo. hyvällä hengellä. Joo, siis pääosin hauskaa on kyllä ollut ja semmoista, että eiköhän se Leila lähde joskus meidän kanssa uudestaan, että Joo, katsotaan. aika Vähän kultaa helpommalle muistot. reissulle. Joo, Aikaan kulannut muistot. just näin. Joo. Okei, no mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Me lähdetään tästä nyt kerrottelemään pikkuhiljaa tonne etelää kohti ja nähdään taas. Kiitti ja moi moi! Moi moi! Moikka! Moi moi.